Yliajaja on kiistattomasti Janne Hentilä. Tunnustus, vuokra-auton sormenjäljet, DNA sekä valvontakameran kuvavahvistus. Tellukseen Hentilää sitoo seikkaperäisen ja asioista perillä olevan tunnustuksen lisäksi rautatieaseman roskista löytyneen puhelimen osittainen sormenjälki. Hentilän kuolinsyksy on varmistettu hirttäytyminen. Tuo varmaankin netistä. Voidaan esimerkiksi olettaa, että Taneli oli päässyt jäljille ja se piti eliminoida. Taneli veti hernepussin nenänsä syrjäyttämisestä, että aika soolona se loppuvaiheen veti. Katsotaan, mitä löytyy. Viimeiset puhelut tsekattiin prepaidimme. Tiedätkö, mun on pakko sanoa yksi juttu. No? Mä en saa kiinni, mutta musta tuntuu, että sussa on jotakin kummallista. Aha. Vai vika duunipäivä? Voi olla, että kohta mä johda enää yhdistystäkään. Hankkiudut takas. Tai pysyt kuulolla. Tai perustat uuden. Luulen, että mä oon saanut tarpeeksi tästä koko paskasta. Mäkin tarviin silmät ja korvat. Ja se nakki, niin se napsahtaa sulle. Jos mä kuitenkin sanon, että ei kiitos. Älä viitti. Ei nyt mennä siihen, että mä sanon, että mieti mitä tapahtuu, jos selviää, että sä oot ollut Supon tiedottaja. Lumisateet jatkuu 3 viikkoa. Kulta! Kolaat se piha, jos mä käyn kaupassa? Sopii! Helpotimme ruokakaupassa käyntiä. S-kaupat. Suomen suosituin ruoan verkkokauppa. Näin. Kävitte siellä kaupassa? Hei. Muista, että sä et tässä kovassa maailmassa saa ilmaiseksi mitään. Kuvittelemalla, että se mitä sä haluat, niin jotenkin vaan tulisi sun luokse. Sun pitää itse saada asiat tapahtumaan. Kato mua. Opi multa. Kiitos, Kati. Tiina. Kato mua. Kato mua. Kuka saa asiat tapahtumaan? Minä. Kuka saa asiat tapahtumaan? Minä saan asiat tapahtumaan. Just noin. Kato, noin sä saat sen, mikä sulle kuuluu. No miten sulla on mennyt? Mä aloitin viikko sitten paljon ja täytyy sanoa, että siis aivan ihana olo. Se on niin eilistä. Mulla on toi 100 suupalaa päivässä. Tiesit sä, että se kengurun dietti jumppa, niin se polttaa joku 1000 kaloria tunnissa? Mä juoksen. Ajaa. Intialaisen kuntopallon sisällä. Suomenlahdella. Mä syön rahkaa, joskus yli kilonkin, siis kyykyssä.